Me ollaan nyt Essin kanssa sitä mieltä, että hissin käyttö täällä koulussa on lisääntynyt opettajien keskuudessa. Opettajat käyttää hissiä, ne on väsyneitä tunnilla ja haukotukset tarttuu oppilaisiin. Opettajat on vähän turha huonokuntoisia ja me ollaan nyt päätetty tehdä asian muutos. Jahas Mika, milles tunnille oot menossa? Anatomiaa pitäis vielä. Väsyttääkö? No väsyttää. Juostaanko nää portaat ylös? Mennään. Nyt Mika, mennään! Kato vähän puhtia päivää nyt ja... Sitten otetaan... Mä menen tunnille. Ei, nyt alkaa tää meidän juppa, kato. Nyt ensi askelkyykkyä tästä vähän, kato. Näin, kato, tunnilla voi liikkua täällä. Kyllä nyt. Askelkyykkyä vähän. Mika, onks sulla ihan huono kunto? Eteenpäin ja... Loppuasti jaksaa. Katsotaan. Tuus Mika vähän punnerrat tänne näin. Näin tällaiset on hyvä, sitten vähän alla. Tolpasta tukee. Hyvä. Keskivartalo tiukkana, ettei lösähdetä Sitten sinne. on vähän. Ja sit voidaan ottaa siihen loppuun tämmönen pieni hylkkä tästä käytävän päästä tonne luokkaan. Juu, tästä näin. Eikö se ookin nyt Mika paljon piirteempi olo lähteä tunnille? Joo.